Moikka kaikille! Tervetuloa kanavalle Kipinän voima. Perustin tänään yrityksen, kippis sille. Olen hirveän innoissaan tästä ja kerron myöhemmin, mitä kaikkea olen ottanut huomioon siinä. Koska mikä ei ole sattumaa. Mä asun Porissa ja mulla on mies ja koira. Ja mua jännittää hirveästi tähän tulla kertomaan, mutta mä oon päättänyt, että mä en enää pienenä itseäni, että mä lopetan sen askel kerrallaan. Nyt mä olen valmis ja nyt on niinku oikea hetki tulla esiin ja näyttää ja kertoa mun sisäistä ääntä, sisäistä niinku voimaa ja sitä, että jos tää resonoi sulle, niin ihanaa, meitä on useampi ihminen täällä varsinkin Suomessa. Ja ihanaa kun olet siinä. Mikään ei ole sattumaa. Maaliskuussa oli semmoinen päivä, joka siis niin kuukauden huipentunut ja astrologisesti kauhean hyvä päivä. Ja mä en muista yhtään mikä päivä se oli ja mua niinku tein muuttoa silloin, että se meni vähän niinku puoliksi ohi. Mutta mä otin yhden puhelun yhden ihanan ihmisen kanssa, niin siinä kohtaa mä sain pientä viestiä, että mulla on isompi potentiaali ja se, että mun viestillä voi oikeasti olla kuulijoita. Kiitos siitä. Ja sitten mä heräsin aamulla ja mulla tuli soi päässä kappaleita ja ne kappaleet oli aikuinen nainen, ensimmäinen, kipinän hetki ja sitten oli Veikkauksen mainos, Dream Picker. Anteeksi englanninkieli, mutta mä harjoittelen vasta. Niin mä ajattelin, että tässä päivässä on jotain isoa kyllä. Että nää oli kylmiä väreitä vaikka kuinka paljon heti aamusta ja oli yhteys omaa sisäiseen ohjaukseen paljon vahvemmin kuin muina päivinä. Ja sitten mä nyt tulee jotain läpi, että nyt täytyy kirjoittaa tää mitä tulee läpi. No, mä otin kynän paperin ja aloin kirjoittamaan ja mä tänään puhtaasti kirjoitin sen, koska se oli tosi nopeasti kirjoitettu se ensimmäinen viesti. Mut tää on siis tullut jo viime vuonna, mulla tuli tän kaltaista viestiä ja tämä on tulossa teille kaikille, varsinkin suomalaisille ihanille ihmisille, jolla on se kipinä, joka tarvii vaan polttoainetta ja semmoista positiivista nostamista ja kannustamista ja erilaista näkökulmia antamista. Että sä just riität tommosena kuin sä olet. Sus ei mitään väärää ja sun ei tarvitse todellakaan olla samanlainen kuin joku muu. Että sus on supervoimia, mutta se, että miten me se saadaan näkyviin tai miten sä itse saat sen näkyviin, niin siinä on tietty prosessi ja liittyy paljon asioita. Mutta mullakin on ideoita ja mun hyvillä ystävillä on myös ideoita, miten niistä saadaan kipinä vähän syttymään. Mutta ihanaa kun olet siellä. Nyt mä luen tämän viestin. Mitä jos Suomesta olisi lähdössä globaalinen kasvuyritys, joka toisi verorahoja Suomeen? Tekisikö se pienyrittäjistä vapaampia sekä auttaisi normi-ihmistä löytämään riskittömän yrityksen, johon rinnalle kasvatetaan oman näköistä elämää ja yritystä halutessaan lisäksi? Sekä auttaisi heitä kaikkia sekä heidän perheitä, sukulaisia, ystäviä, naapureita ja heidän taas perheitä, sukulaisia, naapureita ja jopa tuntemattomia ihmisiä, joita kohtalo heitä johdattaa tapaamaan juuri oikeat ihmiset juuri oikeaan aikaan, oikeassa paikassa, juuri nyt, tässä hetkessä. Heitä kaikkia voimaan terveellisemmin, vapaammin, ottamaan vastuun omasta ja perheen terveydestä, hyvinvoinnista ja ennen kaikkea ottamaan taloutensa omiin käsiin. Vaikuttaisiko se kollektiivisesti? Valo tulee Pohjolasta. Suomessa on sitä jotain.
Suomalaiset lopettaisi itsensä pienentämisensä ja löytävät itsestään sen sisukkuuden ja voiman sekä valon, joka meissä jokaisessa on. Kävisimme tunteet läpi, uskaltaisimme näyttää tunteet, olla onnellisia oikeasti ja auttaa ja ottaa apua vastaan. Jos mahdollisimman moni suomalainen saisi elää oman näköistä elämää ja jakaa runsauttaa vaurauttaan ja aikaansa heille resonoiville asioille, ihmisille, harrastuksille, itselleen ja nauttia juhlavan lyhyen suhteellisen ihmiselämän aikana löytämään ympärilleen positiivisia ihmisiä ja ymmärtämään energioita lähemmin sekä merkkejä, opastusta, myös omaa kehoaan, sydäntää, mitä hän tarvitsee. Olisiko tässä yksi polku ykseyteen vuoren huipulle? Kukaan ei ole väärässä eikä oikeassa. Me kaikki olemme yhtä, meillä kaikilla on oma polku, intohimot, tunteet, opit, kokemukset, ohjelmoinnit. Jos ei vain ollut oikea aika, jos oli väärä energia tai väärä ihminen. Me kaikki ollaan uniikkeja, meidän on hyväksyttävä ja rakastettava itseämme ja toisiamme siitä huolimatta. Olemme auringonvalon uniikkeja valonsäteitä. Se mikä pelottaa on merkki siitä, että sitä kohdetta päin. 3 sekunnin sääntö. Jos kuultaessa tunnet kutsun sydämessä, joka resonoi, loput tulee tietoisen mielen, ekon, pelon kautta. Toki on myös poikkeuksia Humandesingin mukaan esimerkiksi. Silloin täytyy toimia sen energian mukaan. Laadukasta ruokaa, aikaa, elämänoppeja, vapautta lapsille ja tuleville sukupolville. Jos odotat kutsua, oikeaa ovea, mahdollisuutta, runsautta tai tehtäväsi on verkostoitua, tämä voi olla osa sun matkaa tai alku uudelle. Semmoinen viesti. Että siis suomalaisissa on jotain, mikä kun me noustaan omaan voimaan, niin se vaikuttaa kollektiivisesti hyvin pitkälle. Ja varsinkin henkiset ihmiset tietävät sen ja tuntevat sen. Jos sä tarvitset johonkin asiaan energiaa, niin mä voin lähettää valoenergiapallon sinun korkeammaksi parhaaksi. Jos kommentoit vielä mihin asiaan, niin voi lähettää kyllä sinulle energiaa. Ja jos kaipaat energiavalopalloa myös tähän päätökseen, että uskallanko vai enkö uskalla, niin voi laittaa siihenkin asian energiaa vähän väliin, niin saat hetken enemmän tilaa miettiä ilman vähemmän pelkoa. Jos sua kiinnostaa, niin tilaa kanava ja energiahoitoi. Jos kommentoit, niin mä kommentoin, tai siis mä reagoin siihen sun kommenttiin, niin tiedät, että mä olen lähettänyt sulle. Ja mun energia on se, että kaikki vaikuttaa kaikkeen. Mulla on iso näköpiiri, hyvin laaja katsomus. Ja se, että kaikki vaikuttaa kaikkeen ja sit mikään ei ole sattumaa. Ja sit sä voit miettiä ja kommentoida tuohon videon alle, että mitä sulle tarkoittaa vapaus? Millaista elämää sä haluaisit elää, jos ei olisi ajasta tai rahasta tai mistään muusta resurssista pulaa? Että sä voit ihan millainen sun unelmapäivä olisi, jos tosi ihana kuulla niitäkin. Koska hyvin harva pystyy, jaksaa, osaa, on harjoitellut unelmoimista, niin harjoitelkaa nyt. Mut ihanaa loppupäivää ja mä uskon vahvasti, että Solunilla on suurempi merkitys. Ja jokainen löytää kyllä omat ihmiset, ne just oikeat ihmiset, ketä resonoi just sulle. Voimaa päivää. Kiitos. Moi moi!